Ja silloin vaan varoit, että et itse hämmennyt siitä tilanteesta, että se on hetkittäin jopa vähän vahva. Anna sen olla hetki vähän vahva. Että se saa tuntea sen, että se saa olla siellä sun kädessä. Hyvä. Ja sit sä voit vaihtaa suunnan ja tehdään vielä se toinen laukka niin, että saadaan vähän niitä harvempia tahtia ja sit sillä varmaan riittää. Tuutilla voisi olla vähän aktiivisempi käynti. Tai voin sen raipan muuta. Saa? Joo. Kantapää alas, sisäpohja eteenpäin, oma katse sinne. Mikä sen nimi oli? Tupsu. Joo, sisäpohja edes hyvä, rauhallinen käsi. Hyvä, sisäpohja hieman lisää. Ulkokäsi lähellä karvaa. Noin, että se ei lähde niin kun kevennyksessä hyppelehtii sun kevennyksen mukana. Se hevonen tuntee sen, kun se käsi liikkuu ylös alas suunnassa. Hyvä, ja odottaa vaan. Onko sitä ikinä juoksutettu sivuohjilla? On. Joo, meneekö se toimii hyvin. Juu. No sitä samaa vaan niin kuin fiilistelet, että jos se siinä tavallaan tyhjentää itsensä pyöreäksi siitä, että se ei vedä niitä sivuohjia vastaan, niin se sama ajatus siihen käteen, että sen pitää niin kuin aikansa mennä näin, kokeilla, että jos se vaan nyhtää, että pääsisikö se pois tästä paineesta. Ja sitten kun se käsi on vakaa, ei hermostu eikä tee kompromisseja, niin se kyllä rauhoittuu sinne. Hyvä. Sisäpohja vähän eteen, sinne, hyvä, hyvä. Ja sitten äänellä heti kun sä tunnet, että vaikka se olisi pieni piipahdus siellä oikealla suunnalla, että sulla tulee itselle parempi tunne, niin sano äänellä hyvä, että sille vaikka se olisi se pieni hetki pehmeä käsi, mutta sieltä kun tulee niitä toistoja, että aina kun se asettuu, niin sä joka kerta pehmennät käden, niin jossain kohtaa se huomaa, niin kun yhdistää sen, että hyvä, että mihin se halutaan ja mikä se asento on. Eihän se on luonnollinen sillä, että se on taipunut sisäpohjaa ympäri. Hyvä rento käsi sisältä. Ja taas aseta vähän enemmän. Ja nyt rentouta käsi. Niin kuin oikea suunta, sitä palkitaan. Ja sitten taas aseta vähän enemmän. Ja hellitä kädellä. Et vaikka se aina on niin, että se alkuun niin aina pompahtaa pois sieltä heti kun sä myötäät. Mutta sitten sä taas otat sen uudestaan, että siihen tulee sitä toistoa. Ja aseta vähän enemmän ja rentouta käsi. Hyvä. Sisäpohja edessä ja rentouta käsi. Sisäpohja edessä ja rentouta käsi. Hyvä. Sisäpohja edessä. Ja siihen aina liittyy se sisäpohja, että sitten kun se on vuoden kuluttua jo paljon parempi, niin se riittää, että sä painat sisäpohkeella sen siihen ympärille, niin se taipuu. Ja rentouta käsi. Hyvä. Sisäpohja edessä ja sisäpohja edessä. Ja taivuta vähän enemmän, ihan vähän enemmän. Vielä vähän sisäpohja ja rentouta kerran, noin. Ja sitten taas sisäpohja eteenpäin ja asetus vähän enempi sisäpohja siellä, hyvä. Ja sitten rentouta käsi. Ja sitten taas sisäpohja edessä ja aseta vähän enemmän ulkokäsi lähellä karvaa, hyvä. Hyvä. Ja taas uudestaan ja rentouta, hyvä. Siellä on monta hyvää onnistumista niin sen kaiken säätämisen keskellä, hyvä. Ja rento käsi, hyvä. Hyvä, hyvä. Ja sitten ajattelet, että oikein pehmeä käsi, kun se lähtee sinne pikkuhiljaa taipuu. No, ja sitten taas uudestaan. Nythän se meni jo monta askelta. Ja rento käsi, hyvä. Ja taas. Ja just siinä kohtaa, kun sä päästät sisältä, niin huomioit, että sun ulkokäsi ei vahingossa ajattele yhtään edes taaksepäin. Koska silloinhan sä heti vedät sen itse suovaan, kun sä otat puolipidätteen, niin sun täytyy rentouttaa. Saa siellä olla tuntuma, mutta se ei saa olla kauhean vahva, että sen pitää elää sen sisäohjan kanssa. Sen verran, mitä sisäohja haluaa asetusta oikealle, niin vasemman käden täytyy antaa tilaa. Vai kevennys. Hyvä. Ja sisäpohja edessä asettuu ja rentoudu vähän. Ja asettuu. Silitä ulkokädellä kerran. Silitä ulkokädellä. Jos sä menetät tien, niin sehän vaan kertoo sen, että sun sisäjalka ei ole kauhean hyvin läpi. Että sä et voi niin kuin täysin korvata sitä sun sisäpohjetta ulko-ohjan tuntumalla. Tai pitää sitä hevosta pelkästään ulko-ohjan avulla tiessä vasemmalla, että se kaatuu heti oikealle, jos sä myötäät. Siinä se vaan kertoo sen, että sun täytyy vähän vahvistaa sitä sisäpohjan reaktiota sille hevoselle. Päästä vähän ulkoon. Noin, hyvä. Hyvä. Ja kehu äänellä. Vaikka se nyt hetken hakeutuu sinne vähän syvemmälle, mutta se on vähän aikaa levollisempi. Siitäkin me joudutaan vähän tekemään pikkukompromisseja. Hyvä, siinä on hyvä. Sisäpohja, siinä on hyvä. Just, että se ei hupsahtaisi sinne tyhjyyteen, vaan pysyisi vähän siinä puolitilassa. Hyvä, siinä on hyvä. Hyvä, hyvä. Sisäpohja edessä, kantapää alhaalla niin, että se on kuin tolppa, mikä nousee sieltä maasta ylös. Ja sisäjalka. Taas sä voit tehdä sen pienen kuiskaavan puolipidätteen sillä ulko-ohjalla ja sitten hellittää vähän kädellä. Ja sisäjalka
Ja rentoudu vähän. Ja rentoudu vähän. Oi, hyvä. Ja sisäpohja edessä. Ulkokäsi vakaampana. Nyt ulkokäsi lähtee vähän sen hevosen leikkiin siihen heilumiseen. Niin kuin vatkaa sen mukana, että sun täytyy ihan rauhoittaa se oma käsi. Niin kuin ottaa vaikka siitä karvasta vähän niin kuin semmoinen tukipiste sinne ulkokäteen. Että se hevonen ei pääse hyppyyttää sitä ulko-ohjan tuntumaa liikaa. Ja sisäjalka. Ja rento ulkokäsi. Hyvä, näin on hyvä. Sisäpohje. Tässä on hyvä. Et vaikka se on vielä sieltä ja sitten ratsastaa ihan niin kuin aktivoida aika nopeastikin se ravi eteenpäin ja sitten taas sen jälkeen kevennystä hidastamalla hidastaa hiljaksi. Sisäpohjetta lisää, ulkokäsi vakaampana. Ulkokäsi on taas vähän heiluvainen, vähän ylhäällä. Nyt sisäjalka eteenpäin itsellä, että se ei pääse kääntyä sun asettavasta ohjasta etujalkoja oikealle. Oikea pohja sanoo ei tänne, kiitos, hyvää. Hyvä. Tässä oli taas hyviä askeleita. Ulkokäsi vaan vähän nyrkki paremmin pystyyn. Ja käsi alhaalla lähellä sitä karvaa. Noin. Ja keskilinjalla. Ja katsot vaan, että pyrit sen ulkokäden kanssa, että se ei hyppelehtisi niin paljon se ulkokäsi. Sisäpohje. Hyvä. Ulkokäsi vähän rennompana. Että sä et ulkoa yritä estää, vaan enempi ajattelet kuminauhamaista otetta sieltä ulkopuolelta. Ei jäykkää. Hyvä sisäpohje. Hyvä. Hyvä. Sisäpohje. Ja hirmu vakaat kädet ajattelee, että nyt tulee niin kuin paljon hyviä onnistumisia, niin sun täytyy olla supertarkka oman käden kanssa. Nyrkit kiinni ja sisäpohje edessä, katsot itse vähän kauemmas eteenpäin, että sulla on avarampi katse eteenpäin. Sisäjalka kiinni vähän, että se on niin kuin enempi lähellä koko ajan. Että se on vähän niin kuin koiran pentu, mikä sulla on sylissä, se hevonen niin kuin siinä jalkojen välissä. Että sä pidät sen koko ajan sen tunteen sisäpohjasta. Sisäpohje ei jää retkottaa, vaan se on koko ajan lähellä siinä ympyrällä. Hyvä sisäpohje taas. Ajattelet, että se lähtee se taivutus ja asetus aina lähtee sen pohkeesta ensin. Aina jalka ensin ja sitten sitä seuraa käsiä. Nyt katso, mihin sä oot ratsastamassa, että sulla on ajatus siitä, miten sä kuljetat sen hevosen sinne. Vartalo vähän rennommaksi. Noi, hyvä. Just, ettei tule sellainen kipsi olotila, koska sitten ne avut tulee vähän jäykäksi ja sitten ne on hevoselle jo ehkä vähän epämääräiset. Sun täytyy tuntea omassa vartalossa, miten sä haluat sen hevosen menevän. Ja nyt jo ajattelen läheltä kulmaa ulko- ja sisäpohja. Hyvä, rennompi sisäkäsi. Sisäpohja ja töppäät vähän sitä heppaa sinne. Noi. Ja just mietit, jos sä haluat sitä hevosta vasemmalle, niin sä et voi vetää niin vahvasti oikeasta ohjasta. Oikea ohja ehkä tukee vasenta ohjaa, mutta se ei saa olla vahvempi kuin se vasen ohja, mikä vie sinne tiehen. Sitä hevosta, että sä saat sen polkea takaa eteenpäin kohti tuntumaa. Vähän asettuu, katot tietä, niin kun avaat katseen sinne, mihin sä oot menossa, niin sä et ajaudu pois tiestä. Sisäjalka, kantapää alhaalla. Ja ihan vähän eteenpäin ravia. Noin, siinä, hyvä. Hyvä, että se on matkaa voittavaa ja sä tunnet, että se hevonen niin kun työntää itseään eteenpäin. Ja taas vähän eteenpäin. Hyvä, ja vähän asettuu. Yes, ja pehmeä käsi. Muista, että ulko-ohjan tuntuma ei saa olla väkinäinen. Sen pitää olla kuminauhamainen ja elää sen sisäohjan kanssa. Siitä ei saa tulla vahva ja vetävä. Et sen hevosen pitää itse työntää itsensä siihen sun tuntumaan, eikä niin, että sä niinku vedät sen tuntumalla. Sisäpohje, kantapää alhaalla, hyvä. Asetus hieman vakaalla kädellä. Sen kertoo, että se on semmoinen vähän vetelä kuminauha, mistä asetat sen hepan. Ja sisäjalka, hyvä. Ja pehmeä asetus sisäänpäin, rauhallisesti ja rento käsi perään. Hyvä. Ja taas kun sä tunnet, että se millinkin hidastaa, niin sit sä taas pukkaat vähän jalasta eteenpäin. Sanot, että mennään eteenpäin kohti tuntumaa. Takaa eteenpäin kohti tuntumaa. Nyt se on pohkeen takana. Ratsasta vähän just. Hyvä. Hyvä. Oikein. Joskus joutuu ratsastaa ihan pari kuukautta nuorta hevosta aika reippaassa tahdissa eteenpäin, jotta se oppii sen, että sieltä takaa työnnetään sinne ohjaa kohti sitä painetta. Kantapää alas. Ja sitten vähän aseta pieni johtava käsi, sisäkäsi sisäänpäin. Kuitenkin niin, että se sisäkäsi vähän kantaa, että sä et halua kaataa sitä sinne sisäänpäin. Ylävartalo taaemmas, et itse ole siellä etujalkojen päällä, vaan siirryt takajalkojen päälle. Noin, kunnolla vaan, vaikka se on vähän vaikeeta. Mutta sitä kautta, kun sä nostat sun oman ylävartalon pois sieltä etuosan päältä, niin sä annat sille hevoselle tilaa paremmin nousta etuosan sinne takaosan päälle. Pidät itse oman painoisen vahvan takaosan päällä, annat tilaa hevosen etuosan nousta.
Kantapää alemmas. Noin. Ja sitten tunne sisäpohkeel hevonen siinä ympyrässä. Et varo sisäpohkeen käyttämistä, vaan normaali ratsastus ihan niin kuin kevyessä ravissa oli sama tunne sisäpohkeeseen siihen laukkaan. Ja asetus vähän sisäänpäin. Pehmeä ulkokäsi. Jos se hetkeksi menettää tien ja tasapainon, niin nyt ei siitä katsota ihan niin tarkasti, vaan saat vähän päätä käännettyä vasemmalle. Sisäjalka edessä, hyvä, rento ulkokäsi aina väliin. Sä aina voit auttaa sen sillä ulko-ohjalla takas tiehen, jos se tie vähän karkaa. Mutta sitten taas muistat vähän päästä, ettei tule niin, että se tulee vähän liian vahva. Ja rentoudu ylävartalo taakse. Istut kunnolla. Käsi alhaalla. No, ja yrität välttää sitä ylävartalokeikautusta laukkaa. Vai ajattelet, että sä istahdat ja nostat, mutta ettei ylävartaloon mitään heilutuksia. Noin. Ja kantapää alhaalla. Muista pitää sisäpohja vähän lähempänä hevosta, että se ei ihan heilu niin paljon sinne taakse. Ylävartalo vähän taaemmas. Pitkät jalat, kantapäät on syvällä alhaalla. Pyrit istua satulaan. Että vaikka se vähän keikuttaa ja pompottaa ja heiluttaa, niin pyrit olemaan itse mahdollisimman tiiviisti lähellä siinä satulassa. Et kun se laukka ja hevonen jo heiluu laukassa aika paljon, niin sinä olet taas se, mikä tekee sen vakauden sitten. Noin, kädet lähellä toisiaan. Hyvä. Ja vaan ajattelet, että rauhallinen tahti, uskallat mennä sinne, että se rikkoisi raville. Jos se rikkoo, niin sitten aina uusi nosto, mutta siihen, ettei sitten tule semmoinen niin kuin vähän ajaminen laukas, semmoinen takaa-ajomeininki laukas, ulkokäsi alemmas. Joo, kantapää alas molemmista jaloista. Että rauhallista rytmiä haet, niin kun, että se hevonen viipyy askeleessa pidempään. Että se tahti, eli askelmäärä minuutissa, olisi vähän harvempi. Niitä tulisi vähemmän. Noin. Ja niin uskallat mennä sinne vähän sinne rajalle, missä se melkein rikkoo, koska se on se kehittävin alue. Et jos sä menet aina vähän sitä kovaa vauhtia, niin se on sille jo helppoa. Hyvä. Hyvä. Tälleesti. Ja sitten nosto vaan heti. Et sä et siinä niin kun hae mitään hyvää rytmiä, vaan sä heti korjaat sen, että se ymmärtää, että se oli väärin se rikkominen. Ja tulee heti se korjaus siihen takas laukkaan. Ja sitten sä taas haet uudestaan sen, että et pelkää niitä rikkomisia. Niitä tulee ja niitä pitää tullakin, koska ne opettaa. Rauhallinen tahti. Hyvä. Tää tahti. Hyvä. Ja kehut äänelle, että sillä on niinku hyvä mieli siitä, että sillä on vaikeeta, mutta silti pitäisi mielen hyvän. Sitten taas heti nosto. Laukka. Siitä vaan. Käsi alhaalla. Katot, että et niinku kädellä laukkuuta sitä, vaan käsi paikallaan pohkealla laukkuutat sen käsi alhaalla. Hyvä. Vähän nojat taaemmas, että sun ei tarvi olla kevyessä istunnassa. Se on kuitenkin sen verran tehnyt jo töitä. Käsi alhaalla vaan. Hyvä. Onko tää sun mielestä niin kun teidän normaalitasolla niin ihan ok laukka? Joo. Me ei niitä yleensä, minä luulen, että sitä pitää vaan laukkuun tähän, että pysyisi niinku mahdollisimman puhtaalla se laukku. Joo, kyllä sun kannattaa, koska se ei niin edisty se homma, jos sä meet aina vaan reippaasti. Et reippaassa sillä on jo puhas tahti ja hyvä tahti. Tässä se on vielä 3 tahtista se laukka, mutta sillä on vähän vaikeuksia. Ja sun täytyy vahvistaa. Tässä kun tulee varot, et itse hämmennyt siitä tilanteesta, että se on hetkittäin jopa vähän vahva. Anna sen olla hetki vähän vahva. Että se saa tuntea sen, että se saa olla siellä sun kädessä. Hyvä. Ja sit sä voit vaihtaa suunnan ja tehdään vielä se toinen laukka niin, että saadaan vähän niitä harvempia tahtia ja sit sillä varmaan riittää. Tutilla voisi olla vähän aktiivisempi käynti. Mä voin sen raipan muuta. Saa? Joo. Kantapää alas, sisäpohja eteenpäin, oma katse sinne mihin sä oot